Tervetuloa Kalpa Jukurit liigaottelun lehdistötilaisuuteen. Itse ottelu päättyy Kalpan voittoon jatkoajalla lukemin 3-2. Aloitetaan vierasjoukkojen päävalmentajasta Pekka Kangasalusta kommenttitilaottelusta. Harmittava tappio, mutta no tietenkin onnittelu Kalpalle voitosta, mutta harmittava tappio. Mun mielestä ihan hyvä jääkiekkopeli, jos ajatellaan, että kauden ensimmäinen peli molemmilta, niin ihan hyvää peliä. Alku oli, eka erä oli Kalpalta taas semmoinen, mitä odotettiinkin. Ja selvittiin siitä paremmin nyt, mitä viikko sitten harjoituspelissä. Ja oltiin ehkä paremmin siihen valmistauduttu. Ja sitten saatiin hyvää neljänkentän rytmiä ja se päästiin paineistaan paremmin. Ja saatiin keskialueelle hyviä riistoja. Et mun mielestä pelattiin ihan mallikas vieraspeli ja tärkeet saatiin heti toi piste plakkariin, niin se oli tosi tärkeä meille, että paljon hyviä juttuja olisi voinut kääntyä mun mielestä meillekin, että siinä oli hyviä paikkoja viimeisessä erässä läpiajoja ja mielestäni rankkarin paikka siinä Partasen läpiajossa, mutta näin tällä kertaa, mutta kaiken kaikkiaan voi olla ihan tyytyväinen tappiosta huolimatta, että jos mietitään, että missä oltiin viikko sitten ja missä oltiin tänään, niin mun mielestä huikea tasonnosto lyhyessä ajassa, niin tästä on hyvä jatkaa. Ja Kalpan päävalmentaja Tommi Miettinen. No joo, samaa mieltä siitä, että peli oli intensiteetiltä ihan mallikas ja siihen viikon takaisin niin Jukurithan paransi paljon ja pystyi vastaamaan meidän semmoiseen liikkeeseen intensiteettiin paremmin, mutta kokonaisuutena niin ensimmäinen erähän oli meiltä selvästi tasapaino. Me pystyttiin hyökkäämään viidellä pelaajalla, sitä kautta päästiin hyvin painepeleihin, hyökkäyspeleihin siitä. Mutta se mikä on se positiivista, niin on semmoinen selvä syy-seuraussuhde tuohon, että minkä takia jouduttiin ongelmiin toisessa erässä. Hyökkääminen alkoi olla vähän epämääräistä, sitä kautta huonoja valintoja ja kyllähän me itse kaivettiin vertainen näistä, että tuommoinen määrä jäähyjä siihen, niin se on selvä, että vastustaja saa momentumia sen myötä. Ja kolmanteen taas vähän parannettiin, mutta silti niin kuin mun mielestä ne valinnat oli vähän semmoisia, niin kuin nähtiin maalipaikkoja semmoisessa tilanteessa, missä sitä ei ollut ja annettiin sillä tavalla vastustajalle vastaiskupaikkoja, mutta semmoinen niin kuin liikeintensiteetti, luistelu, niin se oli niin kuin oikein mallikasta ja joukkue heittäytyi hyviin asioihin. Ja se mikä on positiivista, niin että voi vähätellä, että voittaminen on iso arvo tässä ja saatiin heti se ja oikein mallikkaalla jatkoaika maalilla sitten. Että paljon hyviä onnistujia ja se, että prosessia on ihan keskeä, että se on selvää, että jos nyt olisi peli jotenkin täysin uomissa, niin olisin totaalisesti yllättynyt, mutta niin kuin sanoin, niin semmoinen selvä syy-seuraussuhde tosta, että mikä tuotti meille hyviä asioita ja mikä ongelmia, niin se on ihan positiivista tässä hetkessä. Heti huomenna jatkuu, millä miettii IFK:n kimppu? No oikein hyvällä tietenkin, että vähän ehkä vaihdetaan kokoonpanoa tuohon huomiseen ja saadaan tuoretta luisteluvoimaa siihen kamppailuvoimaan, että me hävittiin toisessa erässä turhan paljon mailla kamppailuja ja ei saatu sen takia vastustajaa pysähtymään, niin siihen tarvitaan semmoista parannusta kyllä. Ja ei siinä mitään, että matka jatkuu ja uusi hieno haaste tulossa huomenna ja lähdetään siihen valmistautumaan.